jätehuollon mielessä perimmäinen tarkoitus oli saada nimenomaan nostettua kierrätysastetta tässä Lounais-Suomen jätehuollon toiminta-alueella, ja koska tekstiilijäte nyt on semmoista, mille ei toistaiseksi kotimaista hyödyntämistä on löytynyt, niin me haluttiin lähteä kokeilemaan ja testaamaan sitä joskus sitä tälle alueelle saataisiin hyödyntää. Ja Turun ammattikorkeakoulu sitten taas, meidän tarkoitus tässä hankkeessa on tukea tätä alueellista toimintaa täällä, eli tukea alueellisia yrityksiä ja olla tietty mukaan tämän kiertotalouden mahdollistamisessa tällä alueella. Tarjota meidän opiskelijoita mukaan erilaisiin kokeiluihin ja sitä kautta ohjata myös opiskelijoita oikeisiin töihin ja oikeiseen tekemiseen. Eli tämä yhteistyö on sillä lailla sopinut tähän meidän. Miksi Turun ammattikorkeakoulu lähti tähän mukaan, niin on oikeastaan meillä on se, että meidän strategiassa on vahvasti kiertotalous ja alueen kehittäminen. Eli oikeastaan sama, että mikä on tämä perimmäinen tarkoituskin tässä hankkeessa, niin ne on siinä, miksi me haluttiin olla tässä mukana. Me ollaan oltu myös aikaisemmissa projekteissa, missä ollaan kehitetty resurssitehokkuutta ja resurssiviisaat yritysten kanssa. Ja selkeästi tämä tekstiiliteemana nousi sieltä esille. Ja sitten, tämä oikeastaan nousi sitä kautta, kun Turun ja sitten on se yhteinen sopimus. Joo. Niin siitä sitten, että mikä olisi sellainen selkeä kokeilu, mitä voisi lähteä, millä vielä saada sitä yhdyskuntaa ja kierrätysasteet nostamaan. Juuri näin, joo. Niin siitähän tämä nousi sitten silloin. Kyllä, ja Lounais-Suomen jätehuollolla, kun on tämmöinen laaja lajitteluasemaverkosto olemassa ja sitten ollaan kuitenkin asukkaita on kovasti osoittanut mielenkiintoa tämän tyyppisen tekstiilijätteiden kierrättämiseen, niin ja meillä on tosiaan olemassa oleva infra, niin päätettiin lähteä sitten kokeilemaan sitä käsittelyverkostoa. Just niin. Ja sitten siinä oli vielä se, että selkeästi kansallisesti ja kansainväliset yhteistyöt ja tekemistä ja toimintaa oli nostettu viestinnässä esille, että tämä on niin kuluttajia kiinnostava teema. Kyllä. Näinhän ne sitten johti siihen. Näin. Mä voisin nostaa ainakin esiin, mikä oli parha puoli. Tässä oli just sitä kokeilupilotointimahdollisuutta koko ajan eri yritysten kanssa, nimenomaan teidän kanssa tosi paljon. Eli oikeastaan niin kuin kaikki ideat otettiin positiivisesti vastaan, pysty tekemään ja kokeilla tietty budjettien ja mahdollisuuksien rajoissa. Eli pystyttiin lähteä tekemään, ja se oli musta niinku tosi positiivista, että oltiin tosi avoimia sellaisella yhteistyöllä. Ja sitten tässä oli se avoimuus ainakin tosi avointa teidän puolelta nimenomaan. Eli kaikenlaisella yhteistyöllä oltiin mahdollisuuksia, oli se sitten opiskelijoita tai yritysten kanssa. Ne oli ne parhaat puolet mun mielestä. Ja sitten se, että me saatiin tosi hyvin kuluttajia mukaan näihin eri tempauksiin ja toimijoita. Kyllä. Juuri nämä munkin mielestä oli ne tärkeimmät jutut. Ja sitten tosiaan se, kuin hyvä vastaus on tämä koko meidän systeemi sai niin mediassa. Ja se tuli aika yllättävää. Niin. Että niinkin paljon palstatilaa sai. Sai tähän hyvä. Niin. No haasteena nyt yleensäkin oli tietenkin se, että sitä tavaraa ei saa oikein minnekään eteenpäin. Että sitä rupesi kesän tai alkuvuoden ja kesän mittaan kerrytämään aika paljon sitten tietenkin, kun ihmiset innokkaasti sitä palautti, niin suurena haasteena nähtiin sitten tietenkin se jätteen käsittely. Just niin. Tietynlaisia haasteet siinä lajittelussakin myös oli. Niin, että niinku ihan se käytännön siitä, että tieto siitä, että mitä pitää lajitella ja miten sitä saadaan eteenpäin. Et sellainen, että sit jatkossa, kun tätä lähdetään tekemään nyt tämän pilotin jälkeen, niin ne on sellaisia asioita, mitä nähdään, mihin pitää keskittyä enemmän. Varastointi kanssa. Joo, varastointi ja lajittelu ja käsittely. Joo, että koko se niinku elinkaari oikeastaan. Tai siis se jätteen varastointi ja käsittely tosiaan, ne on ne tärkeimmät. Sitten jos ajattelee hankeyhteistyössä niinku partnereitten välillä tai niin ehkä jotain sisäistä viestintää olisi voinut vielä olla, tai tällaista yhteisviestintää vielä enemmän. Joo. Et siinä oli joskus ehkä haasteita. Ulkoista viestintää oli paljon, mutta ehkä sisäistä viestintää vielä olisi ollut enemmän. Joo, se olisi ehkä ollut sellainen kehittämiskohde, mikä on syy tästä huomioida niin jatkossa. Just niin. Tässä on niin paljon toimijoita mukana ja niin paljon sitä tapahtumaa, että ei millään kaikki pysynyt koko ajan päällä. Itse mä näen niin kuin tärkeimpänä tuloksena nyt se, että tämä jatkuu. Eli ensinnäkin sen, että meillä on tämä kansallinen ja kansainvälinen verkosto, telaketju nimenä, niin se on musta niinku merkittävin, että me ollaan saatu koottua semmoinen verkosto tässä yhteistyössä. Juuri näin. Että se, että ei lopu tähän. Tietty, me ollaan saatu tästä paljon tuloksia, myös niinku ihan tietoakin, mutta oikeastaan niinku merkittävintä mä näen sen yhteistyön nyt sitten eri alan toimijoiden kanssa. Kyllä, nimenomaan saatiin luotua semmoinen verkosto ja tämä homma ei jää pelkästään tähän pilottiin, vaan jatkuu sitten. Joo. Ja toivottavasti sitten vaan kaikki peukut silleen, että sitä
siihen nyt lähtee niin kuin innokkaat yritykset ja omalla riskillä mukaan ja kehittämään sitä, että se on sitten ihan siitä kiinni, miten se sitten siitä jatkuu. Mutta nyt ainakin näyttää tosi hyvältä. Kyllä. Että ollaan ehkä luotu se pohja ja sitten onneksi me jätehuoltoa vahvasti niin kuin toimijana antaa nyt esille, että he haluavat. Joo. Te olette nyt selkeästi niin kuin tulevaisuudessa sitä, ketä sä haluaa sitä kehittää. Kyllä, nimenomaan niin. Halutaan olla mukana tässä kehittämisessä. Joo.